Hallo. Lääkäriaseman ajantilaus. Hallo. Ajantilaus. Tässä on pääajainen, hyvää päivää. Päivä. Tarvitsen ajan kuulotestiin. Nyt tilanne on se, että meidän kuulontutkija on sairaana. Hallo, anteeksi. Meidän kuulontutkija on sairaana. Että onko teillä mahdollista soittaa, onko se tämmöinen audiogramma, kun teille pitäisi tehdä? Mulla on töitä sinä päivänä. Hallo. Onko se audiogramma, mikä teille pitäisi tehdä? Audiogramma? Mä olen kiireinen sinä päivänä. Mikä päivä se on? Mä kirjoitan ylös sen. Ei ole, en ole sanonut mitään päivää vielä teille. Minä kysyn, että voisitteko varata sen ajan foorumin lääkäriasemalta? Mulla on oma auto. Oma auto on. Niin, mutta ei se auto tähän asiaan vaikuta nyt, mutta meillä ei ole kuulontutkijaa nyt tällä viikolla. Meillä ei ole mahdollista ottaa kuulontutkimusta täällä. Se sopii kyllä. No ei se sovi, kun ei ole kuulontutkija paikalla. Milloin sä haluat, että mä tulen? Aidi. Tässä on Timpe Radio Kissistä, moi. Hei. Sä oot pilapuhelussa. Selvä.